kovasti. Ja aloitin ehkä semmoista enemmän tumman sävyistä tyttöä, jolta veri valuu suupielistä ja mustaa huulipunaa. Joo, efektit oli hyvä aloitti vasurikitaristina ja sitten vaihtoi oikealle kädelle. Niin se on kyllä ihan mieletöntä, että pystyy tekemään noin molemmilla käsillä. Niin. Asuvaihdot siitä pisteet, siellä oli useampi kamera, varmaan 8 kameraa nyt ollut viidakossa ja leikkauksia ihan törkeästi. Että se on selkeästi nyt Rajaläivässä puolen vuoden liikevaihto pistetty palamaan tohon. Mä en tiedä, onko mä sitten niin kriittinen, mutta mä taas palaisin tähän, että nyt kun soitetaan panioon, niin sitten tuolla avokämmenellä voi vedellä. Ennen kuin mä tulin tänne, niin mä olin kuullut hurja huuja tästä kaverista. Ja nyt mä taisin nähdä se sitten sellaisena kuin se parhaimmillaan on. Että kuvaus hyvä ja editointi hyvä. Ja Joo, siis Poroteista tulee ekana 1 piste lisää ehdottomasti. aika huima suoritus. Kyllä tästä täytyy antaa ihan 9,5. Antautuminen musiikin tekemiselle ja kyllä 10 pistettä siitä vanhana kreikkalais-roomalaisena painijana voisin antaa sen 11, mutta jätän sen vielä huilaamaan kuitenkin. 10 pistettä.